No niin, rakkaat katsojat. Arvoisat katsojat. Sellaiset katsojat. Tuolini ei liiku eteenpäin. Hetkinen, taaksepäin. Sepä se oli filosofista. No. Kissa nukahti. Pääsinpäs tietynlaiseen flow-tilaan. Ja jollakin tavalla halusin tehdä toisen videon. No, tämä on oikeastaan vain teko, se oikeasti haluaa katsoa, mitä asetuksia muuttamalla, minkälaista kuvaa sieltä tulee, kun laittaa isolle ruudulle. Niin. Mietin tässä juuri, että olisiko oma juttuni se, että olin tässä tuolissa. Se voisi olla. Ja tämä on nojatuolifilosofia siinä tapauksessa. No, tämä nojatuoli mitä vain. En halua profiloitua akateemiseksi rinkkirunkkariksi. Tämän takia istun nyt kuitenkin tässä. En eksä seistä. No. Mistäköhän sitten puhuttaisiin? No. Ensinnäkin. Mietin juurikin. Olen monta kertaa miettinyt sitä. No. Sanonpa sen ääneen. Itsensä etsiminen. Ja aika moni ihminen etsii itseään. Chili laittoi vähän nenäni kiertämään. Pahoittelen sitä. Aika moni tosiaan lähtee itseään etsimään ja etsii tavallaan toisella. Mikä on hauskaa on se, että itseään ei voi etsiä, olet se, joka olet sillä hetkellä. Miksi sitten ihmiset lähtevät Intiaan ja ajattelevat olevansa parempia ihmisiä kuin muut sen jälkeen? On hyvä kysymys. Itse olen aina nähnyt itsensä etsimiseksi, hieno termi, eksistentiaaliseksi kriisiksi. No, mikä on eksistentiaalinen kriisi? Se on sitä, kun on vitu tyhmä olo ja tehdään vitu tyhmiä asioita. Esimerkiksi näet itseään. Kyllä. No, jos lähdetään nyt tästä vetämään nojatuolimeiningeissä, nojatuolipsykologiaa, niin monesti juttuna on se, että meillä on työpaikka, meillä on muutama hyvä kaveri, meillä on vaimo, avovaimo, lapsia, ei lapsia. Teemme töitä 47,5 tuntia viikossa. Viikonloppuisin käymme kaljalla. Katsomme Suomen viihdekruunuja, kuten Putousta, näin iltaisin. Ja jatkamme tätä monta vuotta. Sitten olemme, hei, eikös elämäni olekin tylsää ja samanlaista? Olenko minä minä? Olenko itse itseni? Jaa, lähdenpä Intiaan. Siellä on kivoja puita ja kivoja buddhia. Ei, siellä on itse asiassa buddhiakin. Mun piti sanoa, joo, hindua siis siellä on, mutta mun piti miettiä se, mikä vittu niiden homojen nimi on. Siis se, no, mä sanoin hindupappi. Ei tuu millään mieleen, mikä niiden viisaiden miesten nimi oli. No, lähtee Intiaan niiden viisaiden homo-intiapappien luokse. Ja siellä sitten on erilaista New Age-paskaa. Hypin puusta toiseen ja toistelen outoja mantroja. Tulen takaisin. Vittu mitä paskaa. Toivottavasti ainakin näin sanot. Ja menet takaisin saman elämään. Toinen on, että paska mainos lähti taas toimimaan. Eli kun on linkkejä paljon auki, ja sit siellä on se yksi vitun ärsyttävä mainos, joka vittu toistaa itseänsä koko ajan, se lähtee vitun kovaa ääni, ja vittu tiri, niin monessa siis YouTubesta kyse, ja vitun Adidas, vittu se menee boikottiin. Niin, jatkan. Tosiaan, monelle sitten tulee
sitten saattaa tuli se, että vittu mitä paskaa olla, mutta sitten tuli myös se, olenpas valaistunut. Liitympä nyt Hare Krishnaan ja Anna Hare Krishna, Anna Hare Krishna. Ja tämä on ehkä pahin asia, mitä voi tapahtua. Olen huomannut, että tämä New Age-paska on enemmän pinnalla kuin koskaan. Johtuen siitä, että monet idiotit ja homot esimerkiksi tekevät videologeja yksin tänne YouTubeen, mutta myös tulee paljon tämmöisiä yksinäisiä hienoja dokumentteja, missä on paljon faktaa ja paljon tunteisiin vetoamista. Yhtenä esimerkkinä Conan O'Brienin 2012, no ei, Coney, aivan, Coney nimeltään, Coney 2012. Tyylisiä videoita, joissa ei ole mitään sisältöä. Se vähän sisältö, mitä niistä on, on paskapuhetta. Ja sitten näissä videoissa itse asiassa kehitin kaavan, miten näitä videoita tehdään. Yksi on populaarikulttuurissa olevaa suosittua musiikkia. Tähän soveltuu hyvin Led Zeppelin, erittäin suosittua Rage Against the Machine, varsinkin Wake Up, koska Wake Up herää sieltä harhaisesta maailmasta toiseen harhaiseen maailmaan. Toinen on myös sitten tämmönen epic-musiikki, klassista siis, jotenkin silleen, että you can change the world, ja eli idean on joku laittaa joku hauska, ihan vitu siisti näköinen intro, missä on jotain vitu planeettoja tai jotain, video menee eteenpäin, sit vois tulla jotain. Sitten tulee vähän semmoista niinku, sit kun tuli niin vitu hienot planeetat, sit tulee jotain semmoista tosi niinku Real Age Futures tai jotain sillä just niin koneessa sillä ja tyylistä oikeata videota. Sit tulee tunteisiin vetoamista, tää alkaa pikkuhiljaa, sit se rupee kasaantuu loppuun kohti, mut se alkaa jollain pienellä. Kehitetään jotain tämmöstä löysää analogiaa sillä, että tässä minulla on minun oma lapseni. Ja tässä näytän näitä kuvia kaikesta jännästä jutusta. Ja sitten tässä on oikeeta elämä. Kyyneleitä valuu. Ja sitten oikeastaan video monesti kannattaa laittaa. Paljon stock footagea kaikesta räjähdyksistä, vakavista katastrofeista ynnä muista. Musiikki toimii erittäin hyvin. Ja tosiaan puhuu, että tunteet loppua kohti menee, niin lopussa sitten just semmonen, siis ymmärrättekö nyt, että laitatte sen alkuun vitosti planeettaa, kaikkea räjähtämisiä, kaikkea tämmöistä siistiä, sitten alkaa oikea elämä kuvaa, sitten tulee kaikkea ihan randomia niin kuin sekoitusta kaikkea niin kuin tunteisiin vetoamista, ihmeä analogia ja tämmöistä. Sitten kun ollaan lopussa kohti, niin sitten tulee kaikkea semmoista, vain sinä voit vaikuttaa tähän pahuuteen. Tee tätä, mene tonne, hyppää sillalta. Mutta älä oikeasti tee asiaa vetää mitään. Mene vaan tonne. Ja niin edespäin. Jokaisen voit tehdä niinku, kansalaisvaikuttamisesta, siis joku tämmönen, että pysäytä Hitlerin ja niin edespäin. Toinen, mitä sä voit tehdä, tää on oikeeta tietoa maailmasta, chakrat on paikkaansa pitävä teoria, vedellä on muisti, sä voit tehdä tommosta. Sä voisit tehdä semmoista, niinku, sä voit esittää ne professorit, jotka ei professoreita hyvässä valossa, laittaa sinne doktori joku. Ja sitten esittää jotain, laittaa jotain hassua musiikkiä, joku oikea niinku, professori tai tämmönen puhuu, mitä se asia oikeasti on. Sulla on kaikennäköisiä keinoja, eli sä voit laittaa pysäytä Hitler-videoita, esittää vääriä tieteellisiä teorioita. Kolmassa voi tehdä parodian. Suosittelen tekemään parodia näistä asioista. Neljäs, mitäkään muuta paskaa? Uskonnolliset jumalauta, uskonnolliset jutut.
Voit just niinku laittaa silleen, että maailma tarvitsee kristinuskoa. Liity heti meidän kristinuskovaisten armeijaan ja lyödään väärä uskoa. Sä voit tehdä niin. Täällä on monia juttuja. Ihan mielenkiintoinen tämmönen tiedostamaton aasisilta. Coney O'Brien 2012 videon. Mä en valita siitä, että ihmiset on kattonut sen tai mitään muuta. Ideana vaan sit se, että tää on johtanut tietynlaiseen telaketju-aktivismiin. Aktivismi vaatii ihan oikeasti sitä, että asioihin oikeasti perehdytään. Kuka vain, ihan missä vain, ihan millä materiaalilla vain, pystyy tuottamaan ihan mitä vain dokumentteja, ihan mitä vain videoita, ihan mitä vain kampanjavideoita. Ja tämä on todistettu. Tämän takia ei pidä olla niin sanotusti joka paikan höylä, niin ei pidä olla myöskään joka paikan aktivisti. Se ei ole mahdollista. Jos olet aktivisti tai haluat pyrkiä olemaan aktivisti, etsi muutamat asiat, joihin näet, että sinulla on aikaa tutustua. Mieluiten, ei välttämättä ole pakko, voithan tietenkin etsiä uutta tietoa, mutta mieluiten liittyen omaan asiantuntijuuteen. En tarkoita, että pitää olla niinku yliopiston professori tai mitään, mutta siis jos on vaikka historiaa paljon lukenut tai historia on kiinnostava, niin joku historiallinen seikka voi olla sinun aktivismisen juttu. Jos olet vaikka lukenut paljon yhteiskuntahistoriaa, niin ehkä joku yhteiskunnallinen juttu voisi olla hyvä. Eli voisit vaikka haluta vielä, demokratia on haluttu Afrikan valtioihin, niin haluaisit sitä vieläkin. Hyvä. Jos olet kiinnostunut sitten tekijänoikeuksista, liityt sitten, menet piraattien asialle tai toisinpäin. Eli olet kiinnostunut sen takia, että et halua piraatteja. Kyllä. Kuitenkin kukaan ei eikä saa tehdä päätöstä yhden videon perusteella. Ja videon jakaminen on jo päätös tukea sitä omalla aktivismilla. Toivoisin siis vain sitä, että ihmiset eivät tunteiden perusteella ajattele ja toteuta. Ihmiset tappavat muun muassa petoksen uhreina tunteiden viettelemänä oman naisystävänsä tai miesystävänsä. Eli tunteet eivät ole hyvä asia käydä asioita läpi. Niistä on hyvä aloittaa, mutta niihin ei ole hyvä lopettaa. Ei mitään siis vakavaa. Aikoinaan Facebookissa oli suurmielenosoitus valtiota vastaan. Ja silloin myönnän itsekin osallistuneeni tähän silleen, että vitun paska. No, ei kiinnostanut oikeasti vittuakaan, en mennyt paikalle. Yli 200 000 osallistui Facebookissa kyseiseen tapahtumaan. Ja siellä oli noin 30 ihmistä. Tämä raakana esimerkkinä tällaista telaketjuaktivismista. Ja siellähän poliitikot nauroi partaansa, että tämmöistä kansaa. Vedetään sitä kunnolla päässä narusta. Näin. En siis sillä tavalla syyllistyy nimittäin itse samaan. Teillä ketty meininkiin. No, oikeastaan mitä haluan vaan sanoa, että ajatelkaa asioita enemmän läpi ja ei aina tarvi olla niin elää hetkessä. Voi elää hetkessä, mutta on myös hyvä elää menneessä ja tulevaisuudessakin. Muuten ei voi elää hetkessä. Mukaviisasta asia tulee aina olemaan tässä nojatuolissa. Saa nähdä, jaksanko läskinä ihmisen liikkua muualle. Saa myös nähdä, että kuinka moni jaksaa kuunnella minua. Teen kyllä tiettyä reflektiota tässä koko ajan itseäni siihen, että jaksaako koko ajan niin edespäin tykkää kuin mitä. Eli tosiaan teen teittäni varten ihan totesin. Jos kuuntelijoita katsojia on, niin totta kai myös teitä varten. No, se tullaan näkemään tässä lähiaikoina. Mitä haluan sanoa, niin on se, että katso apinaa ja katso ihmistä ja kohtele rakkaudella niin eläimiä kuin eläimiä, eli ihmisiä. Kiitos.
kiitos. Joo. Niin.